Moi! Ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään, hei, hyvää kansainvälistä tai epävirallista kansainvälistä Gin Basil Smash-päivää. Tehdään siis drinki, Gin Basil Smash. Sen verran historiasta, tämä on Jörg Meyer Bar Lilianista, niin kehitteli tämän juoman 2008, heinäkuun 10. päivä. Mä ajattelin nyt poikkeuksellisesti julkistaa tämän 10. päivä. Sala menee sitten tosi kronologisesti kivasti. Ja todellakin, mitä siitä nyt on? 14 vuotta. Ja se on siis sitten 2008 ajoilta, niin se on sitten noussut suureen suosioon. Ja ajattelin, että tehdään nyt samanlainen, tehdään semmoisella pienellä suomalaisella twistillä. Mutta katsotaan he vähän, mitä tähän Gin Basil Smashin oikein tulee. Eli mennään tälle vähän käänteessä järjestyksessä. Sitruunamehua, sokerilientä, yksi oli yhteen tehtynä. Ja Jörg Meyer, ne käyttää siellä Barley Lionissa Rutte Dry Ginia, Celery Ginia. Mutta mä käytän nyt Split Basea, eli mä käytän nyt Mestari Ginia. Tää on siis hyvin kesäinen gini Lignelli Piispaselta. Sieltä tillit ja kaikki. Mä joka kerta katson nää tyrnit, tillit ja ties mitä. Ja sitten samalta firmalta niin tilli vodkaa Gustavin. Ja sitten kun meillä on vielä paljon tuoretta basilikaa, niin tässä on tosi silleen niin oikeasti kesälasissa. Mä muistan vaan, mä tein nyt joskus tosi alussa, aikana jonkun kurkku basilikasauri, mutta tehän nyt tää Gin Basil Smash. Mutta ravistettu juoma ja ihmetellään. Aloitetaan siis eka basilikalla. Tätä kuuluu vissiin laittaa aika paljon. Katsotaan kuinka paljon. Mä otan tosta koristeeksi nyt eka yhdet pois. Laitetaan tosta noin. Ja myös noin varjeti mukaan. Eli ei pelkästään lehtiä. Katsotaan mitä mä sanoin silleen fiksusti. Kuvaakin varten olisi kiva tehdä yksi. Nyt vähän tolleen hiljakaloin. Olisiko tossa? Ja sitten tämä mudlataan. Tää oli vissiin, mikä tää oli, joku gin pesto drink aluksi. Mutta se on nyt muuttunut gin basil smashiksi. Noin, olisiko siinä? Sitten, pysy sinä. 3 senttiä sitruunamehua. Senttiä sokerilientä. Ja sitten tähän alkoholimäärään. Alun perin se tehtiin 5 sentillä. Ja sitten ne teki sitä aikansa ja sitten totesi, että pikkusen ehkä vähän. Ne laittoi sitten 6 senttiä, että 6 on parempi. Ja sitten aina kun löytyy sellaisia oikeasti hienoja vieraita, niin sitten 7 senttiä rakkautta. Mennään mekin sillä. Eli 3,5 senttiä sitten metsäginiä ja Gustavin tillivodkaa. Noin, sitten vielä vodket. Sitten ravistellaan. Isomman on the rocks -lasin. Pistetään jäät. Uskallanko mä laittaa vielä yhden. Ja sit tuplasiivi löydään, niin sit ei tunnuta basilikaprujuja sitten mukaan. Katsotaan kuinka hyvin tää nyt onnistuu. Mä oon tehnyt pikkuinen siivillä. Wow.
Näyttää hyvältä. Sitten pistetään. Pistetään pikkusen basilikaa tuohon vielä. Koristeeksi. Ja sitten yksi gin basil smash Jörg Meyerin käsialaa. Kiitoksia. Suomalaisella twistillä. Sitten maistellaan. Hyvän näköinen. Tosi kesänä. Mut mites maku? Nyt on eraikas. Ja tuleepa se tilli kivasti. Mm. Aivan uskomattoman hyvä juoma. Joo. Alussa tulee tosi nopea kirpsakkuus. Ja sitten tulee tilli basilika. Mm. Joo, hei. Kansi kokeilla kotonakin. Kiitoksia kaikille.